Paljon penkkiä. Hei! Oi! Moro! Katos! Torkut tekee aina hyvää kesken Kyllä. sarjoja. Päfköfiä. Nyt lentää päfköfiä. Niin. Teki niin kovaa, että päfköfiä vaan lentää. Tiedätkö silloin kun tehdään semmonen sarja, että ei enää näe mitään kuin päfköfiä filmistä. Ne pyörii sieltä ympyrää siellä sitten. Nyt on noin Miken mällitse. Mähän myyn sitä tuolla Se purkitettuna valio ottanut valikoimaansa. Kyllä. Eli tän näköistä. Nyt se ripuli muuttui vähän tämmöiseksi niinku kermaisemmaksi. Tää on just tätä mitä mä aamulla, kun mun suolista ei imeytä mitään, niin tällaista mulla tulee. Darrapas. Tää on hyvä ottaa pois. Mä pari kertaa, mä ihmetellyt, että vittu, ei tää vaan taho millään niinku imeytyä tonne suolle. Siitä erittyy estrogeeni. Siitä erittyy estrogeeni. Sumimasenkaan! Pitkäjalkainen mies. En ole pitkä kyntinen, olen pitkä. Lyhyet on kynnet. Party boy. Ai liikaa energiaa. Missä sä oot? Meidän piti kuvata food corneria, sä et avaa ovea. Täällä, no täällä. Missä täällä? Puun takana. Minkä vitun puun takana? Missä? Täällä mitään puita ole. Puun takana. No voi helvetti. No mä tuun sinne, odota. Mitä helvettiä sä täällä teet? Mä oon sienimetsällä. No eihän meillä ole mitään sieniruokaa. Mitä sä oot nyt löytänyt siellä? Siellä on vaan käpy. Mä en löytänyt mitään sieniä. Ei oo. Ihan rauha. Tehdään sitä käpylehmä. Multaisa pehmeä. Mikä muu? Oho. Pyöreä. Olematta pallomainen. Jos nyt oikein tarkkaan katsomme, tuolla on äärimmäisen harvinainen tilanne. Suikale-eläin, joka hyvin harvoin näyttäytyy ihmisen silmien edessä. Me saatamme nähdä, kuinka suikale-eläin metsästää omaa ravintoaan. Vahvat tanninit antavat hyvää potkua tähän. Ja pehmeät, ihanat, täyteläiset punaviinin jälkimaut terästävät kieltä. Jättävät semmoisen supistavan jälkivaikutelman. Verisuoni. Täällä on kahden ihmisen tai sitten yhden tosi ison jöllikän. Mentolan. Jarin iltapala. Niin, 3,5 sekuntia. Ja vaihtorahka, ananaspaloja, yksi banaani. Tällä sä voit vetästä niinku vaikka ennen treeniä, noin tunti, puolitoista ennen treeniä. Tai sitten, jos et saa kauhean dietillä tai on joku karppaaja tai VHH-jannu, niin sä voit vetää vaikka iltapalaksi. Sitten mennä nukkuun. Proteiinia noin 20 ja jotakin grammaa. Niin, ja hiilariisleen sopivasti. Tää! Mä sanoin sulle, että semmonen, joka pesussa lähtee. Se on sulla pari viikkoa. Tuollahan onko sit siinä vaiheessa. Ei se mitään, kun toi semmonen monokkeli vaan niin vähän. Oi. Seems like goes Lord of the Rings. Gandalf. Frodo, come here. You have the ring? We go to Mordor. Frodo! Where is Aragorn? Tässä on se kuva.
Tää on ihan törkeä hyviä. Älä kuvaa sä. Kuvaa. Koko aika. Vielä. Mun maha. On muuten aika tuhtee. 3. 500 kaloria meni jo. Meni. Mitä on raskuu tosi paljon. En jaksa enempää. Nyt sitä limppari, eikö sitä... Limppari. Läheteks kahville treenien jälkeen? On muuten vitun romaa. Enkä oo. Mulla tulee Jackie Chan mieleen ihan. Tuleeko? Joo. Itse kasvatettua sitruunatiivistettä. Ne tulee tämmöisistä, ne roikkuu tietysti puussa. Ja ne oksat on tällaisia. Sitten sä vaan niinku poimit sen sieltä tälleen ja siellä on vihreä korkkia. Ja sinne vaan sitten mä laitan tätä semmosen ihan... Mitä? Sen koko pullo. Tuli nättejä tyttöjä, tuli vähän laitettu liikaa painoa tuohon tankoon. Nyt sitten pitää selviytyä tästä ongelmasta. Eihän sitä nyt kehtaa jumalauta. Nätit tytöt salilla kattoo, kun pojat tehdään ja hauista, niin pakkohan se on tehdä, mut millä tekniikalla? Oh no. Herra Nyssälä yrittää tehdä vaikutusta nytten. Joten miten tästä selvitään? Viedään tanko kaikin keinoin heilauttamalla kuolleen kulmaan ylhäälle. Nyt vaan vahva. Alhaalla ei kunnon venytystä. Alaselkä tekee enemmän työtä kuin hauiksi. Kato paljon näitä hauiksi on nyt. Niin, Nyt jos me katsotaan, niin huomaaksä? siihen on kuollut kulma ylhäällä. Hauiksi on ihan löysänä tossa. Kyllä pystyy olemaan tässä vaikka tuomiopäivään asti. Hei, tytö. Oi vittu, kato mitkä painot silloin. Oi no. Älkää kokeilko tätä salilla. Mä oon tämmönen semikapea kaveri, niin mä otan tästä puolesta välistä kiinni. Mentolalle on semmoista isäjatkot. Silloin vielä semmoset joo sellaiset rautaputkit tonne. Se on tuolla keikkuu tuolla 10 metrin päässä. Kato tonne peiliin. Noin. Täysin niinku ei tunnu missään. Ei tunnu missään. Mä oon Juuso. Paljon onnea, Gymlog! Paljon onnea, Havan! And many more! Tää meni niin vitun punainen. Meni ihan punainen. Yläselkä kissyn. Jalat koukku. Ei vittu, mä taas Se yläselkä. en mä saa. Ota.